Reitti starttasi pienestä ranskalaisesta vuoristokeskuksesta. Vaikutti, että laskettelukauden aikaan varmaan todella ruuhkainen kylä, mutta tällä reissulla oli todella tyhjää ja kolkkoa, hieman jopa aavemaista. Mikä oli plussaa, Via Ferrata-reitti starttasi aivan parkkipaikan vierestä ja tuntui oudolta startata kiipeäminen ilman hikistä alkupatikkaa. Tähän 100 kiloa keskelle lankkuun. Vähän tuntui taipuvan jalkajausta. Reitistä tiedettiin etukäteen sen verran, että se on Via Ferrataksi suht tekninen reitti. Eli kiipeilyreitin otevalinnat eivät olisi aina itsestäänselvyys, joka on jännittävä paikka, kun alapuolella on pitkä pudotus. Tässä kohdassa teknisyys tuli siitä, että vaijeri oli todella löysällä, joka teki yllättävän pahan tästä ei niin erikoiselta näyttävästä kohdasta. Löysä naru. Kiristänkö? Ei ehkä tarvii. Täh? Jätään pistää tän turvajutun. Tästä vaan kiristää näin. Se pitäisi olla lähteä. Sitähän ei... Yltätkö siihen? Se on kuulottaa. Todella paha kohta nää tämmöseen junioriin ei Jep. päästkö ylös. Seko oli top 3 matkalla. Ai kuumottavimmista. Niin. No Tai ehkä. vaikeimmista kohdista ei kuumottavista. Kyllä varmaan. Tämä oli reissun 5. ja viimeinen Via Ferrata, ja pikkuhiljaa alkoi kropassakin jo reissu painamaan. Mutta sitten taas toisaalta nämä kiipeilyt ei hapottanut yhtä pahasti kuin pitkät ja vaativat patikointireissut Norjan reissulta 2020. Mietittiin tätä Antin kanssa ja ajateltiin, että kiipeily on sen takia kevyempää nousua, sillä kiipeilyssä pystyy kuitenkin hyödyntämään tehokkaasti koko kroppaa, kun taas patikointi on puhtaasti jalkavoimista kiinni. Monipuolisen reitin ehkäpä hauskin osuus alkoi tästä. Reitti kiemurteli, otteita oli monia erilaisia, ja välillä saa vähän miettiäkin, että kuinka tästä edetään. Yksinkertaisesti hauskaa kiipeämistä siistissä paikassa, mikä on se Via Ferrateen ydin. Reitin hauskimman osuuden jälkeen meitä vastaan tuli tämä näky. Kunnioitusta herättävä määrä pystysuoraa nousua, josta pieni osa kaukaakin katsottuna kuumottavan näköistä negatiivista nousua. Tätä kohti tuntuikin osuvalta mennä pitkin pitkää riippusiltaa,
joka oli kuin suoraan Indiana Jones ja Tuomion temppeli -elokuvasta. Kohtauksesta, jossa jo riippusillan äänestä tietää, että jotain pahaenteistä on tulossa. Oikeastihan tämä oli varmaan reissun kesyin vastaavanlainen sillan ylitys, mutta tämän äänimaailmaa ja tunnelmaa oli jotenkin kiva fiilistellä. Pitkän nousun alku oli tosiaan paha. Antti sai mennä ensin ja kertoa ne pahimmat kohdat sitten minulle. Ei vittu, miten paha kohta. Se on todella paha kohta. Se mikä on, se katsottiin. Niin siinä joutuu kurottaa jotenkin. Siinä ei oo hirveesti jaloille niinku apuja. Sitten tää nousu on, tässä pystyy huilaa koko aika melkein niinku. Ei muuta pahaa. Sitten tuli minun vuoro. Jalan lipeäminen kalliosta on ääni, mitä et halua kuulla vuorolla kiipeämisen aikana. Tässä kohdassa ei oikein nähnyt, missä se jalka tarkalleen ottaen on, ja se pääsi lipeämään, kun sen varaan pisti painon. Onneksi molemmat kädet olivat tukevasti raudassa kiinni, mutta kyllähän tuo sykeltä nosti. Toinen minulle paha kohta tuli heti tämän perään, kun nousin epähuomiossa vähän reitin sivuun, jouduin huonoon asentoon ja tasapaino horjahti. Puskuttamaan ja kiroilemaan sai tämäkin kuumotus.
Tässä oli hyvin pelottava. Loppunousu ei onneksi ollut enää kovinkaan paha. Jännitystä reitiltä oli saanut jo ihan riittävästi. Pitkän loppunousun aikana kerkesi vähän fiilistelemään maisemia, korkeutta ja ylipäätään koko huikea reissu. Tähän reittiin ja koko reissu itse asiassa sitten loppuikin. Oli aika lähteä pikkuhiljaa valumaan takaisin Münchenin lentokentälle. Oho.